Me ollaan jumissa täällä hississä näin Tampereella. Mitkä ovat ihmisten tunnelmat täällä? Tässä ruvetaan kohta... Soudutaan kannibalismiin. Vaikka on just syöty kebappia, niin kyllä nyt näyttää, että Auttiksen reissi kyllä sen verran hyvältä. Ihottuma ehkä. Niin. Täällä on 6 henkilöä tai 500 kilogrammaa, niin musta tässä on niinku tää yksi henkilö, ketä niinku syyttää tästä ylipainosta, kun meitä on vaan 5 täällä. Niin. Pois täältä. Ollaan me tässä 200 kilosta. Ei saa olla ylipainorasisti. Kamala. Tässä on niinku mun ilme tällä hetkellä. Ok. Meillä vähän samat. Ja sit sama on kans tämä. Olispa kaljaa. Sieltä kun olutfestivaaleilta just itse tultiin. Kyllä. Kyllä minä nautin tästä taustamusiikista. Ollaan tässä niinku joku 5 tuntia. Tää on tätä Ultiksen rentoa elämää. Sopii Ultiksen relailut. Siis niinku Breinit. vuosi 2016 paras V-logi ikinä. Jep. Parhaalla taustasäistyksellä. Jep. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Kumpa tämä hiljentyisi joskus. Hyvästi. Me ollaan kuoltu kaikki.